Tervetuloa pienelle kävelylle kirkkohistorialliseen Turkuun. Samalla pohditaan kahta pientä asiaa kiirastosta liittyen. Tässä taustalla näkyy Turun tuomiokirkko, jota kutsutaan myös kansallispyhäköksi. Se on rakennettu joskus 1300 ja sen torni on 86 metrin korkuinen. Sinne sisälle mahtuu noin 900 istujaa. Ja joen toisella puolella näkyy arkkipiispan talo. Kiirastosta raamatullinen aihe on ehtoollisen asettaminen. Jeesus ja opetuslapset viettivät viimeistä ateriaa yhdessä. Ja raamatulliset tekstit tuo eri puolia esiin ehtoollisesta. Että se on kiitosateria, se on ateria, joka muistuttaa meitä taivaasta, se on yhteyden ateria, se on syntien anteeksiantamuksen ateria ja se on uhriateria. Nyt mulle itselleni kaikkein läheisin ateria muoto ehtoollisessa on se, että se on tarkoitettu syntisille. Ensimmäisen ehtoollisen jälkeen Jeesus vangittiin ja opetuslapset alkoi pelkäämään. Lopulta Pietarikin kiroilleen kielsi Jeesuksen ja vakuutti, että hän ei tunne sitä miestä. Eikä siitä ollut ehtinyt siitä ehtoollisesta kulua kuin ihan vaan muutama tunti siihen Pietarin kieltämiseen. Mulle se jotenkin osoittaa sen, että miten ehtoollinen on suunnattu heikoille, puutteellisille ja syntisille ihmisille. Ihmiselle niin kuin minä ja sinä. Kuvittele tilanne, jossa joku saisi koronaviruksen ja sen taudin. Ja hän olisi hirveän kipeä ja henkeä ahdistaisi. Ja sitten ystävät tulisi sanomaan, että mene lääkärille. Ja sitä toteet. Ei, että hänet täytyy olla vähän paremmassa kunnossa vielä ennen kuin uskaltaa mennä lääkärille, että odotetaan pikkas jostain myös parempaa suuntaa. Se on vähän vastaavan tyyppinen tilanne, jos ajattelet, että sinun pitäisi tulla vähän vielä paremmaksi, onnistuneemmaksi ihmiseksi, ennen kuin voit tulla ehtoolliselle. Kääntäen myös, jos joku on täysin puhdas ja puhtoinen, niin hän ei sitten tarvitse ehtoollista. Jeesus sanoi, että eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ehtoollinen on lääke synnin sairauteen, anteeksiantamuksen ateria, ja siitä on ihana olla osallinen. On huikea ajatella, että meidän esivanhemmat on nauttinut ehtoollisia tässä vuosisatojen ajan toinen toisensa perään. Taitaa olla tämä ensimmäinen kiirastosta, johon täällä ei ehtoollista tänä vuonna nautita. Ja oikeastaan en minäkään pääse lähemmäs ehtoollispöytään tänä vuonna kiirastosta täällä kuin mitä nyt olen. Vaikka edellä painotin hyvin paljon sitä, että ehtoollinen on ihana asia ja Jumalan armo kohdataan siinä, niin Jumalan armo kohdataan myös sanassa ja kasteessa. Ja näin tällaisena kiirastostana, jolloin ei päästä ehtoolliselle, on hyvä miettiä tätä toista sakramenttia, kastetta, joka on jatkuvasti voimassa ja tälläkin hetkellä voimassa sinulla. Sen takia, että me muistettaisiin tämä kaste, me ollaan kävelty nyt Turussa Kupittaan puistolla. Täällä Kupittaan puistossa on Pyhän Henrikin lähde, jossa perimätiedon mukaan piispa Henrik kastoi ensimmäiset suomalaiset 1150-luvulla. Täällä Kupittaan puiston ankkalankoilla saamme vähän kosketuspintaa Pyhän Henrikin lähteen vesiin. Lutterin vähäkatekismus selittää, mitä kasteesta hyödymme. Ja se näin omin sanoin sanottuna sanoo näin, että kaste vaikuttaa syntien anteeksiantamuksen. Kaste vapauttaa perkeleen ja kuoleman vallasta ja antaa iankaikkisen autuuden kaikille, jotka uskoo Jumalan sanan lupaukset, niin kuin ne on kirjoitettu. Tämän jälkeen katekismus jatkaa ja selittää, että mitkä on ne Jumalan sanalupaukset. Ja viittaa sitten Markuksen evankeliumin viimeiseen lukuun, jossa sanotaan, että joka uskoo ja kastetaan, pelastuu, mutta joka ei usko, tuomitaan kadotukseen. Paavali selittää vähän pääsiäisen ajan tapahtumiin viitaten, että mitä kasteessa tapahtuu. Hän sanoo, että meidät on kasteessa
kytketty Kristuksen kuolemaan. Meidät on haudattu yhdessä Kristuksen kanssa. Ja kun kasteessa on käynyt niin, että vanha Aatami on haudattu, niin me ollaan myös osalliset siitä ylösnousemuksesta, jonka Kristus on meille ansainnut kasteen kautta. Tällainen Paavalin puhe ei korosta ihmisen omaa aktiviteettia kasteessa saadun lahjan suhteen. Omissa hautajaisissaan aika harva on aktiivinen. Kasteessa Jumala on se aktiivinen, joka otti sinut lapsekseen. Riippumatta siitä, millainen sinä olet, mitä itse teet, kuulut kasteesi perusteella Jumalalle. Juuri siksi kaste lohduttaa puutteellista ihmistä niin paljon, kun oma usko tuntuu mitättömältä ja riittämättömältä ja pieneltä ja synnit suurilta, niin muistuttaa kaste Jumalan uskollisuudesta. Jumalan armo kurki edellä ja otti heikon suojaansa. Kaikkina aikoina Jumalan armo pysyy ja kestää.